Venemestari TV:ssä syksy koittaa pikkuhiljaa, ollaan taas vesillä. Keli ei oo ehkä ihan kuin morsia, mutta vene on nätti. Uusi Grandissa 25S. Katsotaan vähän tarkemmin veneen yksityiskohtiin. Tämä Grandissa 25S tulee siis 7-8 metristen daycruiserien luokkaan. Valtavirrasta poiketen toteutettu sisäperämoottorilla, eli tänne perään jää moottori kannalle sisään. Mahdollistanut tänne perään täysleveän kookkaan uimatason. Ja osittain kiinteän aurinkotason, mitä pystyy laajentamaan sitten myös tätä peräsohvan selkänojaa kääntämällä. Tähän avotilaan on saatu aika luksukas yleisilme isommista Grandezoista tutulla tämmöisellä kaksiväriverhoilulla, salmiakkikuvioidut tikkaukset. Pyritty aika tämmöisen vimpan päälle vaikutelmaan ja siinä on myös onnistuttu varsin hyvin. Yksi tekijä on tietysti tämmöinen mukava, siellä mukitelineet selkänojan takana, kaareva selkänoja tekee kaksi mukavaa paikkaa tänne kulmaan. Ja myös vähän ulkonäkö on aika siisti ja timmi. Petteri-modulin saa lisävarusteena. Tulee paikka jääkaapille, pesuallas, keitin tarvittaessa mukaan. Vakiovene on siis ilman tätä moduulia. Moduuli tulee sitten lisävarusteena, jos nämä varusteet ottaa mukaan. Tähän sisäperämoottorin ratkaisuun liittyy tämän ison aurinkotason ja uimatason lisäksi toinenkin etu. Eli tänne on saatu hyvä kulkuväylä uimatasolta avotilan puolelle. Kuomu kaarineen taittuu alas tuonne peräpenkin niin kuin istuinosan alle, eikä niin kuin tyypillisesti selkänojan alle. Eli tämä kulkukynnys tässä on varsin matala ja luonteva kulkuväylä saatu aikaiseksi. Kuomu tarvitaan käyttöön, konehuoneen kansi nousee sähkötoimisesti, nostaa ulos ja kurkistetaan sinne kuomutalliinkin. Kojelaudan osalta ja ohjelman osalta kaikki palikat on aika hyvin paikallaan. Ehkä huomioarvoinen yksityiskohta on toi Active Trim automaatti vetolaitetrimmi, mikä on tässä Grandezza 25S ensimmäisiä suomalaisveneitä, mistä se löytyy vakiovarusteena. Tuulilainen kehys, yksi teiseissä aina semmoinen kohta, mihin kiinnittää huomiota. Tässä 25S:ssä kiilotettu rosteria, siistin näköinen, tyylikäs, mutta sen lisäksi myös hyvin jämäkkä. Keulakannella kulku tuttuun tapaan aukeavan tuulilasin ruudun kautta. Portaita pitkin ylös, huomioarvosta hyvä kaide tuohon koelaudan viereen laitettu, mistä saa otteen sitten kulkiessa. Kajuutasta löytyy myös muutamia näppäriä toteutuksia ja vähän uutta ideaa. Vaikka aina daycruiser-tyylisessä veneessä tämä kajuta-arvo ei kauhean iso välttämättä olekaan, kun kaikki tuppaa tapahtumaan tuolla ulkona, mutta tässä Grandezza 25S niin tämä löytyy ihan kahdelle hengelle varsin mukavasti yövyttävä kajuutta. Ensinnäkin penkki, millä tässä istutaan, auttaa aina huomattavasti pukeutumisessa, kun on tila semmoinen kuitenkin, missä ei ole seisomakorkeutta, niin se, että pääsee istumaan johonkin, kun vetää sukkia ja housuja jalkaa tai yöpaitaa päälle, niin helpottaa asioimista huomattavasti. Toinen oleellinen asia, vesi WC on saatu mahtumaan omaan kasettiin tänne, eli se ei ole tuolla vuoteen alla. Vaikka vuode olisi pedattuna, niin se vessa on kuitenkin aina käytettävissä. Ja tämähän toimii koko tilavessalla, kun laittaa oven kiinni, niin tää saa rauhassa käydä, vaikka avotilassa olisi porukkaa. Sitten yksi varsin mielenkiintoinen yksityiskohta kanssa, kun puhutaan, tästähän on vakiona valmiina kiinteä parin vuoden, mikä riittää kahdelle aikuiselle ihan sinänsä hyvin. Mutta jos tuota vuodetta halutaan laajentaa, niin monesti se on niin kuin monesta palikasta ja patjasta koostuva oma operaationsa. Mutta tässä käy kyllä varsin sujuvasti. Ideana on tämmöinen täältä esiin vedettävä levy, mikä laitetaan paikalleen. Se tapahtuu näin helposti. Yksi
tietysti tämän kajuuton oleskelumukavuutta, yöpymismukavuutta oleellisesti parantava asia on isot runkoikkunat, tuo avaruutta, ilmavuutta tänne kajuuttaan huomattavasti lisää. Toinen juttu on seinien verhoilu. Monesti tämän kokoisessa veneessä niin on kuitenkin enempi vähempi paljasta luitemuovia tai viimeistelemätöntä pintaa noin laidat. Mutta tossa on tommonen kiva verhoilupinnassa kuitenkin. Kolmesta moottorivaihdosta isoimmalla, eli 350 hevosvoimaisella uunituorella 6,2 litrasella Mercroisella varustettuna. Tämä 25S on varsin räyhäkäs ja urheilullinenkin ajettava. Ulkopuolta löytyy tuonne 45 solmuun, mutta rungon ominaisuudet on semmoiset, että ei mitään hätää. Ei muuta kuin hanaa.